Tervetuloa fiilistelemään 24H Junnugolfille harjoituskierroksen tapahtumia. Ja mailavarressa on nyt Auragolfin valmennustoimikunnan puheenjohtaja Mika Koivunen, joka pelaa nyt Auragolfin 9. väylää. Ja Konna on vetänyt todella moukarimaisen avauksen keskelle latua ja nyt on valmistelut lähestymislyöntiin käynnissä ja ne on ollutkin sitä jo hyvän tovin. Siinä on mittailtu nyt tuulen suuntaa ja nopeutta. Ehkä vähän lämpötilaakin on maiskuteltu ja erinäköisten suihkuvirtausten ja muiden mahdollisten ulkoisten tekijöiden vaikutusta tähän lyöntiin. Ja täytyy kyllä sanoa, että tällä vauhdilla niin 24 tuntia menee tosi nopeasti. Mutta toivotaan, että Koivunen saa tuosta nyt lyöntinsä jossain vaiheessa liikkeelle ja palloa tonne lipulle, koska mahdollisimman hyviä tuloksiahan tässä 24H Junnugolfissa haetaan. Ja no niin, nyt alkaiskohan nyt olla valmista. Antaa Mikan lyödä. Noin. Sinne lähti. Oho. Hei, kyllä näillä toimenpiteillä, näillä lyönneillä, niin näillä tehdään tulosta. Ei muuta kuin nokka kohti juhannusta ja sen jälkeistä maanantaita. Silloin pelataan ja tehdään skooria.